Vedenkeitin ja laseja enemmän. Viis, 50 minuuttia sanoisin. No niin, hyvät ihmiset, olemme lähdössä. Mä lähden kelaat ton kaapelin veke. Mä pitää vielä nostella tästä vähän tavaraa tonne paattiin. Ja lähdemme laitakari luvia. Täällä on generaattori jo käynnissä ja sillä lailla. Mä lähden hakemaan nuo kaapelit tuolta veke. Yksin saa. No. Hyvää iltaa tota Reposaaresta Porista siis ihan laitakari. Suukko 2 Reposaaresta lupia laitakari. Täällä mennään. Ei ihan kohti auringonlaskua. Vähän on tota vanhaa vielä jälleen. Mä ruvan pitää nyt, että mä en niinku... Nyt kun mä pidän tän, mun pitää keikkuu tälleen niinku tän laivan mukana, niin sit saa sellaisen oikeen kuvan. Kun sitä itse aina vakauttaa jotenkin. Puolen tuntia suunnilleen, niin sitten ei keikuta enää. Vähän reilu kuitenkin. Siellä on menee noin kiinni ja auki ne meidän ne eteisen se penkki kaappi laatikko. Täällä on vähän kirjoja pitkin ja poikin. Sillä lailla. Viinipullo ei sentään mennyt rikki. Tuolta vähän tavarat lennellä. Ja näin. Konmaritettiin sitten muun muassa vedenkeitin ja laseja enemmän. Noi, täällä mennään pois tiehen. Ja niin arvioitu saapumisaika laitakariin 45-50 minuuttia sanoisin. Nyt tuli joku virtaus tässä. Heti kun keskittyy. 15 yli 8. Ei kun 7. Niin, oltais perillä vaikka? Niin, kello on nyt 25 yli. Oho, ei tää oikein tarkennakaan, kun on niin pimeä. Vähän liian valoisia nämä meidän laitteet tässä vielä on tässä kohdassa. Tosikin toi tutka näyttää, pitää sanoa tätä. Tommosta on. Sitten mä voin näyttää teille täältä maisemia. Kattokaa, tollast on. Tämmöstä on. Pelkkää mustaa. Siinä on taas yksi portti tuossa, katsoppa tuossa näkyy tuolla vihreä ja punainen, en näkyy tutkassa hienosti tuossa vierekkäin nyt tuossa noin. Tutkahommat on hyviä hommia. Noniin. Ja nyt näyttää sitten tältä meidän edessä. Tuossa ainoa toi pieni valonpiste tuossa. Katsotaan, näkyykö mun sormikaan tuossa. Se on meidän toi kansivalot näkyy siinä. Se onkin aina. Se näkyy heijastimia jossain kohti. Jääkö heijastimia jossain? Ei, on vielä matkaa. Mehän voitais huijata meidän katsojia. Vaan tälleen ihan olisi pimeetä ja mukamas oltais merellä. Oikeesti jollain edes merellä. Kone käyntiin vai ottaa pärinää kuuntelee ja ollaan merellä. Ja näin me lähestytään
laitakarja ja ihana on siinä jo vähän niin kuin talviteloilla. Niin se vaan kelikin, tai nuo mainingit loppu sit, kun päästiin vähän tänne saarten suojiin. Mä tein vielä VTS tosta noin ja tätä niin sellaista. Käännän kameran toisin. Ja West Coast VTS Suukko 2. Suukko 2 on West Coast VTS. Hyvää iltaa. Kiinni olemme Luvian laitakarissa. Tänne jäämme. Jaa, kiinni laitakarissa. Kiitoksia. West Coast VTS. Otetaan rantautumisoluet ja kevään sammuttaa koneen eka ja niin se on tuossa nyt jäähtymässä ja tää nyt tästä ulkoopäinkin video, kun tällä kertaa ollaan, niin tässähän sitä nyt ollaan. Kysellään tuosta maasähköä ja kaljasi ihanahan tuolla takana. Näkyy tuolla keskellä kuvaruutuu peiteltynä tonne noin. Ja, täällä me oltu monet kerrat, tästä on monia videoita. Siinä on kivi, mitä aina kierretään ja tällaista. Nyt tähän tulee loppuspiikit vielä. Täällä on hieno keli. Tässä on muuten pari veneen nostoa meneillään. Meidän piti ottaa vähän taaksepäin meidän paattia tuosta. Tolleen noin. Meillä on tänään tässä myydään pop-up tyylisesti makkaraa, perunaa ja kahvia ja pullaa. Kaljaasi ihanan kauden päättäjäiset on meillä tuossa noin. Kaljaasi ihana on tuolla takana. Näette tuolla noin. Ja he tulee meille tuossa iltasella ja sitten kello 19, niin meillä on täällä tämä parhaat palat taas. Katsotaan miten menee tässä nyt niinku tämmösen kauden ulkopuolella. Tuossa on toi. Tervetuloa ihmiset. Kello 19. Tänne Luvian laitakariin. Kyllä. Onko hyvä show? Aina. Aina, joo. Meillä on ihan siihen takku. Joo, niin joo. Pitäkää ittenä pinnalla ja muistakaa, luumutkin tulevat laivalla Suomeen. Juuri näin. No niin. Hei hei!